Tässä ollaan nyt todistamassa vähän varttikärjestä, kuinka Peppi ensimmäistä kertaa ilmeisen tietoisesti tarttuu esineeseen tehdäkseen sillä jotain. Mutta nyt iski ramppikuume, mutta tästä kirahvista on nyt kiskottu jo hetken aikaa ja vedelty sitä, mutta videokamerat ovat jälleen kerran hieman myöhässä tästä elämän ihmeellisestä asiasta, mutta malliksi voisit Peppiröinin isän kuulta nyt kyllä kertaalleen vielä tämän suuren motorisen taidon näytteen esittää. Ja siitä se lähtee. Sitten nyt vedetään kirahvia koivesta. Kaisla kirahvin koipi katkeaa. Siis huomatkaa millä intensiteetillä tyttäreni tarttuu kirahvin jalkaan ja vetää sitä. Siis isän ylpeydellä voi nyt todeta, että lapseni on oppinut tarttumaan esineeseen. Ja jälleen lähtee. Mitenköhän kirahvin nivelet kestävät tämän kiropraktisen käsittelyn?